Me ollaan alasti tän banderollin toisella puolella. Hei! Meidän osalta tää alkaa pikkuhiljaa päättymään ja tossa joku huusi mulle, että he haluaa tanssia täällä, niin tanssikaa nyt kaikki sit, niin vedetään teille vaatteet. Mutta meillä on lainassa basisti tällä kertaa, Visu. Hän soittaa tänä iltana jossain toisessakin bändissä, todennäköisesti regeitä. Rummuissa on mun luottorumpani Teemu Leppänen. Ja nykyään on luottokitaristi, joka haaveilee Espanjaan muutosta, Jone Kurkela. Mutta onhan se ihan totta, että Espanjassa on paljon lämpimämpää kuin täällä. Talvella ei ollut lunta, mutta oli kylmä ja nyt on niin saatanan lämmin, niin mihin tässä sit menee muuta kuin kallioon. Eli pannaan vaatteet menemään. Tää muuten nyt kun ääni kiertää, ettei näin paljon tarvi olla.